Ihmetyttää se, että nämä niin haavistoja, reenkin lähtee, koska niillähän on puolueet takana. Että mä en ymmärtänyt, että no, jokainen tekee niin kuin haluaa, mutta en ymmärrä, että minkä takia he lähtivät keräämään. Että Mika Aaltolallahan ei ole puoluetta takana, niin hän joutuu myös keräämään kannattajakortteja. Sittenhän on niitä vielä Jaana Kavonius ja nythän ilmoittautuu joku Kokemäkeläinenkin, nyt en muista nimeä, joka lähtee myös keräämään kannattajakortteja. Tämä on ihan, ihan uudenlainen tilanne, mikä on nyt käsillä. Että hienoa, että on kiinnostusta, hienoa, että saadaan useita erilaisia vaihtoehtoja, että ihmisillä on sitten mahdollisuus valita itselleen paras mahdollinen vaihtoehto.